Joo, sori jos tää nyt vähän menee tälleen. Ei se menekään enää. Koska nyt mä tulin kuitenkin mummon luo, koska mä en jaksanut mennä äitin luo, koska olisi pitänyt pakata niin hirveästi, mutta mummiinkin luo tarvitsisi aika paljon pakata, niin kello on kohta 8:30. Niin niin tänään me lähdetään sinne. Sinne Jetsetin keikalle, vai miten se sanotaan, ihan sama. Niin mä teen sitten siitä matkasta videoa ja siitä keikasta. Mut nyt niin mä rupean kohta tekemään videoa. Ehkä ei koko aikaa jaksa tehdä. Mut kiitos kaikille, jotka on jo kattonut näitä. Niitä on aika vähän, mutta mä toivoisin, että niitä tulisi kuitenkin enemmän. Mutta ei nyt näin aikaisessa vaiheessa voi tulla niin pakatun tuosta koneelta, että montakaan on kattonut näitä. Just. Ja sitten se varmaan tänne pitää kirjoittaa. Niin tuolta. No niin, etsitään. Ootas. Katon peiliin. Toppas. Ja siis mä oon tehnyt 2 aloitusblogia, mut sillä yhdellä mä voin näyttää sen yhden. Sillä on aika paljon itse asiassa. No ei nyt silleen paljon, mutta niin mulla ei ole ihan kauheasti noita niin mitään niinku kattomiskertoja. No tällä niinku, kun mulla on myös Pinkku 1 kanava. Tää on ihan kauhea tää video. Mut niin 6 ei tykkää tästä ja 1 tykkää, koska mä oon tykännyt tällä koneella heitä. Tällä on niinku 75 näyttökertaa, et ei paha, mut nyt mä äitin sen toisen. Nyt se pitää etsiä täältä jostain. Pinkku edelleen. Sori kun tässä vähän kestää, mä laitan pauselle siksi aikaa kun mä oon löytänyt sen. Tää on nyt tää. Tällä on 8 näyttökertaa, ei paha. Ja 2 tykkäystä, ei kommentteja. Joo. Tälleen. Tuommoinen. Eli siis me mennään tänään Jetsetin keikalle. Mut ei siitä yhtään enempää. Mä en edes tiedä, että mikä ihme video tää nyt on. Joo, nyt mä en tiedä. Mut moikka! Ai niin, ei vielä. Niin, ottakaas pikku hetki. Ja nyt kun kaikki tekee niitä Baby Lips-videoita, siis ette usko. Mut mulla on niinku 2, mut niin tää on niistä se 1. Ja 1 on se, missä tää on niinku semmonen viininpunainen ja tää on niin oranssi. Mut se on hävinnyt. Silleen. Et